Se on kukaan semmonen juttu, että mä uskon kyllä siihen, että se rentous on avain huippusuoritukseen ja sen takia me ruvetaan vähän riekkumaan, nimittäin kohta tulee se uimapukukierros ja se jännittää niin paljon. Oli muuten hieno nähdä tuota aika mahtavia pimuja ja se on tulee Hessu Pohdolle vaan terveisiä, että bumtsi bummi ja meille tulee ihan uusi saksofonisti. Se on kyllä toi kuule, Maija, se on vähän paremman näköinen kuin sinä siellä. Joo, tämmönen sivujuoneohjaaja meni jo ihan sekaisin. Mut nyt me lähdetään vähän vatkaamaan ensin polvia koukkuun vähän, eiks niin? Joustoa polvista on kiinni ja vähän lantio irti. Ja vähän hymyä huuleen. Joo, hengittäkää. Sekin tekee elämästä vähän helpompaa. Eli muutamia liikkeitä, kun tää on pitkä ohjelma, niin siellä kotonakin voi tulla mukaan. Myös täälläkin yleisö voi yhtyä, ettei puudu pylly. Jos pylly puutuu, niin elämä on tylsää. Nami vaan teillekin. Ja kädet ylös. Ja hartiat. Ja mennään alas taaksepäin. Nää on mun lempiliikkeitä. 1, 2, 3. Ja alhaalla 2. Joo. Ja ääniä saa päästää. Joo. Vielä kerran. Ja 1, 2, 3. Ja au! Ja vielä. Ja yleisö vähän taputtaa käsiä yhteen. Myös se kotona. Ja seuraava liike tulee. 1, 2. 1 ja 2. 1, 2. 1 ja 2. Ottakaa musa. Ja 1, 2. 1 ja 2. Ja vähän vaihtuu se rytmi. Täältä näin. Ja oikein vasen. Oikein 2. Vasen oikein. Joo. Anna pää heiluu mukana. Nami. Ja selkä etuvistoon. Vielä vaan. Au! No joo, Maija nauttii. Se tulee pylly. Tää on paras kohta. Oi, ole. Ja nyt, jotta yleisö voisi nauttia, niin pyöritään ympäri. Ja kamerat nyt pyllyyn kuva. Ei mun pyllyyn, kun noiden pyllyyn. Hyvin hyllyyn, joo. Herkkuva ihana Peppu. Herkku Peppu. Joo, vielä vaan. Hytky. Nami. Ja viimeinen liike. Ylhäällä, alhaalla, ylhäällä. Joo, ja ääntä. Ja wow. Ja hei. Joo, jotain ääntä vielä. Riekko. Pompi. Yes. Ja mennään alusta, kokeillaan kaikkia. Tulee 1, 2, 3. Ja alhaalla 2. Ja 2, ääne. Nyt tulee pylly. Ja Peppa. Ja hypyt. Ääniä. Ja alusta. 1, 2, 3. Hyllytä. Kerrankin elämässä on heilua. Ja au! Ja Beba. Herkku Peppu, joo, hyvin hytkyy. Ja vielä viimeinen. Hoi. Ja nyt omaa riekkumista. Olisiko aplodien paikkoja? Tämmöisiä kukaan Miss Suomi-kandidaatteja harvoin näkee.